No niin, hyvä. Joo. Ja tosiaan nämä vastaukset ja teidän antamanne tiedon, niin välitämme sitten molempiin ministeriöihin niille, jotka näitä opettajakoulutusfoorumia ja sinne meneekin tietysti suoraan ja myöskin tätä osaamisella soteen kokonaisuutta suunnittelevat. Mutta Anneli Rautiainen, sinä olet kokeilukeskuksen johtaja opetushallituksessa ja siellä todetaan, että tämä tukee toimintakulttuurin uudistumista sekä yhdessä tekemistä hallinnon alarajojen yli. Niin tämä kuulostaa hyvin samanlaiselta asialta, mitä me tässä olemme puhuneet koko päivän, niin mitä tämä kokeilukeskuksen työ tarkoittaa käytännössä ja miten se voisi tukea tätä toimintakulttuurin uudistumista, josta tänä päivänä on ollut puhetta? Kokeilukeskus on osa hallituksen kärkihanketta, mutta menee seuraavallekin hallituskaudelle. Ja meidän tehtävänä on tehdä systeemin muutosta ja mahdollistaa sitä. Meillä on paljon ratkaisemattomia ongelmia tuolla, kun olemme liikkuneet eri puolilla Suomea, niin kasvatuksen ja koulutuksen alalla näyttää siltä, että hyvinvointikysymykset nousevat erittäin jotenkin keskeisiksi tällä hetkellä. Samoin johtaminen ja tällaiset asiat. Ja näihin ratkaisemattomiin ongelmiin me toivotaan, että lähdetään rohkeasti kokeilemaan erilaisia kokeiluja, miten yhdessä yhteiskehittämällä kaikkien hallinnonalojen kanssa voidaan löytää sellaisia ratkaisuja, jotka näyttäisi sitten toimivan. Ja tästä sitten saatamme tietoa päätöksentekijöille, mitkä ovat sellaisia asioita, mitkä näyttäisi toimivan. Ja erityisesti niin kuin yhteiskehittämällä, mikä tarkoittaa sitä, että juuri lapsen ja nuoren ja perheiden asioissa otetaan kaikki mukaan. Nämä ongelmat on sellaisia, että ne ei enää ratkea yksin. No sinä aikana, kun tässä olit mukana, niin tuliko sinulle tästä jotakin ideaa tai osviittaa, mitä voisi siellä kokeilukeskuksessa viedä eteenpäin? No lähdetään kyllä ihan sillä tavalla lasten, nuorten ja perheiden ja kaikkien toimijoiden kanssa itse etsimään niitä kysymyksiä ja sitten niihin itse muodostamaan niitä kokeiluja, että tämä toimintakulttuurin muutos lähtee yhdessä tekemällä. Tämä on mun mielestä innostavaa olla täällä ja niin kuin olla yhdessä lapsen ja nuoren ja perheen asioita miettimässä niin, että heillä on keskeinen rooli myöskin siinä ja kyse on lapsen omasta elämästä ja tulevaisuudesta. No, Juha Luomala on sosiaalineuvoksena sosiaali- ja terveysministeriössä ja sinä olet mukana tässä osaamisella soteen valmistelutyössä ja olet siinä sitten opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa paljon yhteistyössä, niin sä oot istunut täällä koko päivän, niin minkälaisia eväitä sinulle tuli tähän osaamisella soteen työhön, jos ajatellaan sosiaalialan osaamisen kehittämistä? Sä oot aikaisemmin ollutkin sosiaalialan osaamiskeskuksen johtaja, eikö vaan? Kyllä joo, ja sitä ennen oli vielä lasten ja perheiden kastehankkeen vetäjä, ja silläkin on mukava verestää näitä muistoja sieltä puolelta 8 tai 9, milloinkahan näitä mietittiin. Ja ihan muuten aluksi haluan sanoa, että asialla on hyvin pitkät juuret, että ilman niin kuin niitä kasteohjelman juuria, niin varmaan ei oltaisi tässä, että tämä vie niin kuin vuosia aikaa, että saadaan niin kuin tätä kulttuurimuutosta vietyä eteenpäin. Ja sillä lailla nyt mietin tuohon osaamisella sote-hankkeeseenkin, että kyllähän se vähän niin on, että tieto lisää tavallaan tuskaa tässäkin asiassa, että kun me hyvin nopealla aikataululla lähdettiin hakemaan sote-uudistukseen liittyviä täydennyskoulutustarpeita nyt tässä ensimmäisessä vaiheessa, niin ymmärrettävästi niistä tulee sitten semmoisia niin kuin tavallaan reaktiivisia, jotka nyt, että me tehdään tämmöistä sote-uudistusta, no mitä se tarkoittaa osaamiselle, ja silloin ne on niin kuin suppeampia ja semmoisia, mitkä on nopeasti toteutettavissa, kun taas tässä tulee paljon esille semmoisia isoja täydennyskoulutushaasteita, jotka on oikeastaan niin kuin järjestelmä riippumattomia, että meidän pitää jotenkin, että tämmöistä lapsilähtöistä ajattelutapaa, no ei sitä nyt tässä äkkiä polkasta käyntiin täydennyskoulutusta, joka vastaa nyt juuri siihen tarpeeseen. Että ehkä niin kuin tämä laajempi näkymä tässä tulee niin kuin enemmän esille. Onko siinä, oletko ollut aikaisemmin opetuskulttuuriministeriön kanssa yhteistyössä näin tiivisti, onko tämä sinulle uutta? No kyllä tämä on mulle ihan uutta oikeastaan. No minkälainen kokemus sulla siitä? No mulla on nyt vaan ihan hyvät kokemukset. Ei tässä, me ollaan ihan hyvin jaettu, ja oikeastaan se lähtökohta on ollut sekin, että tämähän on niin kuin OKM käynnistämä hanke, mutta
sen sisällön ja sen se näkökulma on tullut hyvin vahvasti sitten niin kuin STM-puolelta, että on suorempi tuntemus tietenkin niihin ammattiryhmiin sitten, mitä siellä on. No, mites tuossa tuli esille noita alueita, että mihinkä konferenssin osanottajat ja kyselyyn vastanneet, mitkä he näkivät niin kuin tärkeimpinä kehittämisalueina, niin minkälaiset mietteet sinulla on, Anneli, että mitä osaamista eniten, mitä uutta osaamista tarvittaisiin, että se toimintakulttuuri uudistuisi? No, mä ajattelen niin, että ammattiin valmistavassa koulutuksessa olisi hienoa, jos voisi olla yhteisiä tämmöisiä moduleita tai keissejä, joita voitaisiin käydä läpi. Ja varmaan siinä vaiheessa korostuu sen lapsen ja perheen elämän tunteminen, asiakkuudet ja tämmöinen ne palvelut, joita on. Mutta sitten meillä on valtavan suuri tarve mun mielestä niin kuin osaamisen kehittämiseen. Ja siinä niin kuin näiden siilojen aukaiseminen yhdessä oppimiselle olisi mahtavaa niin, että tässä vaiheessa, kun on kentällä jo työskennelty itse kukin omassa ammatissa, niin voisi lähteä yhdessä oppimaan uudella tavalla. Ja samoin myöskin sitten ajattelen näin, että siinä vaiheessa johtamiseen liittyvät asiat, kenties palvelumuotoilua oppiminen tai myöskin niin kuin vuorovaikutustaidot on sellaisia, joissa meillä on niin kuin yhteinen oppimisen tavoite. Mitä Juha sinä näet tärkeimpinä? No, uusina alueina? No kyllä toi, kun sitä kyselystä nousi se kohtaamiseen liittyvä osaaminen. Et jotenkin se oli minusta erittäin hyvä se kehuhanke, mitä tässä esiteltiin. Että, en mä tiedä, ajatellaanko me sosiaali- ja terveyspuolella nyt jotenkin, että me sitten luonnostaan osataan niin paljon, niin hyvin se kohtaaminen ja vuorovaikutus, että ei siihen tarvitsisi erikseen satsata, mutta kyllä se on semmoinen kohta, että se nyt vielä entistä enemmän korostuu, että meidän ainakin sille me ajatellaan meidän palvelujen rakenteesta, että se perustuu sille kohtaamiselle ja siitä rakentuvalle asiakaslähtöiselle palvelukokonaisuudelle. Ja jos ei se kohtaaminen ja se vuorovaikutus ole kunnossa, niin se lähtee vinoutumaan koko rakenne siitä. Että mielestäni se on ihan niin kuin A ja O tässä koko palvelujen rakentumisessa jatkossa. Että. Niin, joo, eli että voisiko siinä osaamisella soteen täydennyskoulutuksessa ollakin tämmöinen kehuhanke myöskin sosiaalitoimen ja terveyspuolen ammattilaisille, jos Juha saisi päättää. Kyllä, siinä voisi olla semmoista näkymää. Ehkä siihen voitaisiin rakentaa sisälle, kun se on sitä palveluohjausajatusta. Mä vielä tosiaan siinä korostan sitä, että sillä halutaan siinä hakea sitä, että meillähän on niin kuin ammattilaisia, joidenka osaamiseen ja tehtävärakenteeseen se pitäisi jo kuulua, mutta jostain syystä sitä ei oikein niin kuin uskalleta ottaa sitä roolia, niin kuin tavallaan semmoista case manager-tyyppistä toimintatapaa siinä, että siihen muista kuuluu myös se kohtaaminen ja kuuleminen hyvinkin, että voisi ajatella siihen sisälle, kyllä. Sitten tuossa oli aika vahva kannatus vastaajilla siihen, että olisi yhteisiä oppisisältöjä lasten, nuorten ja perheiden kanssa työskentelevillä sivistystoimen ja sote-rajan yli ja vaikka sitten ihan yhteisiä opintoja, sanoitkin noista case-tapauksista, niin voisiko se kokeilutoimisto viedä tätä eteenpäin? No, meillä on tällä hetkellä ministeriön aloitteena peruskoulu, tulevaisuuden tasa-arvoinen peruskoulu ja samoin myöskin opettajankoulutusfoorumi. Ja tuolla foorumilla on todettu vahvasti sellainen, että yhdessä tekemällä yli hallintorajojen meidän tulee toimia opettajien osaamisen kehittämisessä ja ihan opettajien peruskoulutuksessa. Ja samalla tavalla tämä tasa-arvoinen peruskouluohjelma tuo vahvasti yhdessä tekemisen yli eri hallintorajojen ja sellaiset asiat kuin kokonainen koulupäivä tai harrastustoiminta ja muu, että lähdetään niin kuin pohtimaan sitä lapsen elämää kokonaisuutena, koska meillä on hirveän vahvat järjestelmät ja opetuksenkin meidän alalla järjestelmä on toiminut erinomaisin tuloksin, mutta se lapsi on ja perhe siellä reunoilla ja yrittää sopeutua siihen tiukkaan järjestelmään. Meidän täytyy kääntää tämä toisinpäin niin, että lapsi ja nuori ja perhe on keskellä ja systeemi lähtee joustamaan. Tässä työssä me jotenkin halutaan kokeilukeskuksena olla mukana, että tämmöisestä ekosysteemisestä ajattelusta ja toiminnasta voisi tulla tämmöinen joustava ekosysteemi, joka niihin ongelmiin, jotka kussakin paikassa on, niin opittaisiin ketteriä malleja käyttäen toimimaan nopeammin, niin ettei tarvitse odottaa, että joku muu ratkaisee asian, vaan että pystytään niin kuin yhdessä olla tekemässä sitä muutosta.
Että mä katsosin, että se on kyllä opettajankoulutuksen asia oppia yhdessä ja just tällaisten erilaisten niin kuin modulien kautta, koska se malli siirtyy myös sit sinne työelämään. Että se lähtee sieltä opettajan tai ammattiin valmistavan koulutuksen lähtökuopista, mutta se ei yksin riitä. Mun mielestä pitää myös kentällä olevien työntekijöiden kanssa lähteä näihin prosesseihin katsomaan, onko olemassa vaikkapa yhteistä toimintakulttuuria. Ja se edellyttää semmoista uudenlaista ehkä vähän heittäytymistä ja niistä omista totutuista toimintamalleista luopumista. Juha, sinä teet tietenkin töitä, et nyt niinkään tämän sivistyspuolen kanssa, mutta sosiaali- ja terveystoimen ammattilaisten kanssa, mutta onko se vähän niin, että ei nekään sosiaali- ja terveystoimi taida siellä opinnoissa kovin paljon tehdä vielä yhteistyötä? No ei välttämättä tee, ja tuo on vähän semmoinen asia, että miten siihen suhtautuu, että niin tuossa oli tuossa kyselynkin lopuksi tuo, että pitäisi ei niin spesifiä osaamista, vaan sitten niin tämmöistä yleisempää, ja jos ajattelee, että täytyy, en ole ollenkaan tätä vastaa, että opiskellaan ja tehdään yhdessä, mutta jotenkin vaan niin täytyy aina muistaa pitää huoli siitä jokaisen erityisalan siitä syvälle menevästä ja syvällisestä omasta osaamisesta, että siitä ei, niin kuin, se ei auta ketään, jos se on niin semmoista yhtä huttua, ettei kukaan niin kellään ei ole sitä syvällistä osaamista, mutta sitten kun me osataan siihen rakentaa sitten se toisia professioita ja niiden osaamista arvostava yhteistyö, niin siitä se varmaan parhaiten lähtee. Mutta mä ajattelin, että just jos pystyttäisiin myös opinnoissa jollakin lailla tuomaan enemmän sitä, että opitaan jo siellä, että niin kuin samoista, vaikka niin kuin harjoitellaan asiakastilanteiden kanssa tai muuta ja huomataan, että ai sä ajattelet tästä näin. Ja tietenkin myös niin kuin ammattilaisilla se olisi ihan sama, että kaikki katsoo sitä omasta viitekehyksestä ja sitten opitaan niin kuin vähän ymmärtämään sitä, että niin tätä voi noinkin katsoa tätä asiaa ja tajutaan, että mistä se toisen ajattelu lähtee. Ties yleisössä, että onko teilläkin kokemuksia, oletteko olleet mukana tämmöisissä sosiaali-terveysalaa yhdistävissä taikka sitten sivistystoimen sosiaali-terveysalaa ylittävissä. Ainakin jossakin yliopistoissa on näitä ollut. Kirsi Pauliina, kerropa sinä joku sinun kokemus, että minkälaisessa, oliko kokemukset hyviä, menikö mössöksi vai tuliko lisää arvoa? Mun kokemus on sen tyyppinen tuosta yhteistyöstä, että silloin kun ollaan motivoituneita siihen yhteistyöhön ja siihen monestihan tämmöisissä niin kuin kehittämishankkeissa, siihen tulee mukaan sellaiset tahot, jotka on motivoituneita, niin silloin ei tule mössöä, vaan asiat menee eteenpäin. Mutta sitten, jos asioita lähdetään jalkauttamaan jotain periaatteita sellaisiin yhteisöihin, joille se tulee niin kuin enemmän ylhäältä päin, niin silloin ne haasteet on isompia. Ja siinä sen tyyppisessä niin kuin, sit ajatuksessa just siitä, niin kuin, mistä oli tuossa paneelissakin puhetta, että vaikka se on kuinka kauan tiedetty, että niinhän se pitäisi tehdä, että sektorirajat ylittävä ja bla bla, mutta sitten niin kuin käytännössä se ei toteudu, että miksi näin on. Niin siinä varmasti monesti on just se iso haaste, että tavallaan ne ihmiset, jotka tekee jotain duunia, joten pitää tehdä se duunikin, niin sitten se kehittämistyö, että pitäisi muuttaa kaikki asiat niin kuin toisenlaisiksi ja se viisaus tulee jostain muualta. Niin se on niin kuin ongelmallinen. Sitten me ollaan ajateltu tätä kehittämistyötä sillä tavalla nimenomaan, että se ainoa tapa tehdä se niin, että ihmiset sitoutuu siihen itse, on vähän sen tyyppinen kuin tuossa oli tästä koulusta se esimerkki, että se tehdään siellä yhteisössä ja lähdetään liikkeelle siitä, että tässä on niin kuin jonkunlainen perusajatus siitä, niin kuin siinä oli esimerkiksi tämä opetussuunnitelmauudistus, että tähän suuntaan pitäisi nyt mennä. Mitä se meillä tarkoittaa? Sen täytyy lähteä liikkeelle siitä sen työyhteisön tai sen profession tai sen yhteistyön, mikä siinä on niin kuin lähtökohdista, että mitä tässä niin kuin ollaan tekemässä, mikä se on se duuni, mitä me pitää joka päivä tehdä. Tämän tyyppinen mun kokemus. Joo. Muistan, että joskus sinulla oli sellainen ehdotus, että pitäisi olla, on monitieteistä tutkimusta, niin pitäisi olla monitieteistä opetusta. Joo, että kyllä. Oletko sitä kehittänyt eteenpäin? No, just tässä Vuokon kanssa tästä puhuttiin, tästä asiasta, että se on hirveän tärkeä asia mun mielestä, mutta niin kuin sanoin tuossa aikaisemmassakin puheenvuorossa, että jos miettii vaikka tämän niin kuin LAPE-alan koulutuksen kehittämistä, erityisesti niin kuin hallinnon ja eri alojen hallinnon tutkimuksen tuomista siihen niin kuin resurssiksi sitten ammattilaisille, niin se edellyttää sen, että meillä olisi niin kuin olemassa joku yhteys siihen, niihin niin kuin
siihen porukkaan, ketä sillä voitaisiin kouluttaa. Ja mun mielestä täydennyskoulutus olisi se, millä se ehkä kannattaisi mieluummin aloittaa, koska maisteriohjelman perustaminen on aina aika haasteellista ja siihen resurssien saaminen. Että mä ajattelisin niin kuin tässä LAPE-kontekstissa niin ihan oikeasti sitä, että sellainen niin kuin semmoisen ajatuksen viritteleminen, että millä tavalla me voidaan kehittää monitieteisyyteen perustuvaa koulutusta, joka on tällaista sektorirajoja rikkovaa, niin sitä pitäisi ruveta niin kuin tekemään yhdessä ja miettiä, että mistä ne resurssit siihen puulataan. No miltä tämmöinen ajatus kuulostaa? No mä uskon siihen, että todella samoin niin kuin sanoit tuossa, että ulkoapäin sitä ei voi tuoda. Koska meillä on vahvat toimintakulttuurit ja jotenkin se, että se lähtee siitä, että fokusoidaan siihen lapseen ja perheeseen ja mitä he tarvitsevat juuri nyt. Mä oon torstaina menossa Ouluun ja Oulun kaupunki haluaa lähteä miettimään kokeiluja hyvinvoinnin ympärille ja siellä on nyt molemmista sektoreista sitten väkeä. Me lähdetään yksinkertaisesti kysymyksestä, että miltä hyvinvointi näyttää Oulussa tällä hetkellä ja sitten kunkin niin kuin eri ammattikunnan näkökulmasta niiden ihmisten kanssa, jotka siellä on. Ja jos me löydetään niin kuin yhteinen ongelma on ikävä sana, mutta se on myöskin niin kuin totta. Silloin me nähdään, mikä se tarve on. Silloin me voidaan sen jälkeen lähteä katsoa, että mitä kukin niin kuin voi tuoda siihen. Ja sen prosessin, osallistavan prosessin kautta jotenkin löytää se yhteinen tapa tehdä työtä yhdessä. Että se ei tule ulkopuolelta. Mä luulen, että se vaatii nämä prosessit onnistuakseen. Meillä on ollut siihen muuten hyvä sana siihen ongelman sijalle. Se on se, että mikä teidän mielestä on tärkeää. Se ei ole ongelma, vaan se on se, mikä on tärkeää. Joo, kiitos. Ole hyvä. Joo, mä en halua olla semmoinen tylsimys, mutta mun mielestä siis hyvä ajatus miettiä näitä koulutuksia, mutta sitten kuitenkin täytyy niinku tiukasti aina tässäkin pitää mielessä se, että meillä on ammattihenkilölainsäädäntö ja eikä sitä ainakaan niinku toivottavasti olla liikaa väljentämässä, että se on kuitenkin myös lasten ja perheiden turva ja siihen liittyvät koulutukset, että jotenkin sitten se aina pitää niin kuin pitää siellä taustalla se ammattihenkilölainsäädäntö ja sitten substanssilla, että mitä sieltä tulee sille osaamiselle ja jotenkin rakentaa myös sen päälle niitä koulutuksia, ettei taas sitten, mun mielestä se taas viittaa siihen vaan siihen palveluohjaajakeskusteluun, että se on mielestäni hyvä esimerkki siitä, että hyvin paljon on ollut niin kuin keskustelua siitä, että nyt pitäisi tämmöistä palveluohjausta. No mitä semmoinen palveluohjaus sitten olisi, jos ei sillä olisi semmoista niin kuin tekijöiden siihen mandaattiin tai semmoisen lakipuheeseen mandaattiin perustuvaa oikeutta toimia siellä kentällä. Et jotenkin nämä pitää aina pitää sitten hyvin niin kuin kytköksessä, kun mietitään myös näitä koulutuksia. Joo. Mites jos mulla on laittanut muistiin tässä teidän kysymyksiä, mutta puhutaanpa niin kuin hetki vielä tästä niin kuin kansallisesta osaamisen johtamisesta ja ennakoinnista, niin jos mietitään tätä sektorien ylittämistä, niin koetteko te sitten, onko siinä mitään ongelmaa tai hidastetta, että jos ajatellaan tätä osaamisen ennakointikeskus ja ennakointifoorumia, siellä on, ne menee kuitenkin aika lailla niin kuin näiden ammattialojen mukaan, että osaamista ei välttämättä ennakoida niin kuin ilmiölähtöisesti, niin pitäisikö siinä kehitellä jotakin muitakin ratkaisuja? Et yleensä niin kun tavallaan on sosiaali- ja terveysalan osaamisen ennakointi ja sivistysalan osaamisen ennakointi ja vaikka minkä muun, että kuinka voitaisiin tätä ristikkäisyyttä ja keskustelua saada enemmän? Minusta tämä liittyy siihen, että me ei aina osata ennakointitietoa käyttää, eikä olla tietoperustaisia. Eli siinä varmasti meillä on oppimista, että siihen päästään. En tiedä sitten, että niin kuin datan käyttö ja tekoälyn käyttö, kuinka paljon se tulee ratkaisemaan, mutta ainakin meidän täytyisi katsoa, mitä se voi tuoda. Ja tietenkin tässä on sitten jotenkin ne käsitykset siitä tietosuojasta, turvasta, joka sinänsä on tärkeä, mutta et myöskin se, että avata sitä. Joistain asioista pitää myös pois oppia. No, mistä Anneli sinun mielestä olisi tärkeintä pois oppia? Ehkä kyse on enemmän asenteista kuin itse asioista.
asenteita on vaikeampi muuttaa, mutta mun mielestä niiden muotoutuminen yhdessä tekemällä on se, joka avaa uusia mahdollisuuksia. Oli sitten kyse vaikkapa tietosuojasta tai jostakin ihan muusta asiasta. Että mä toivoisin, että kanssakäymisellä saataisiin niitä asenteita myöskin ja semmoisia näitä meidän vahvoja siiloja purettua. Miten se, Juha, tästä osaamisen ennakoinnista? Että... Joo, tuo on vähän vaikea kysymys. Mä ehkä siihen osaan niin vastata, mutta kyllä ehkä tietenkin voisi enemmän niin kuin pyrkiä tämmöiseen ilmiölähtöiseen, että kyllä se toisaalta niin kuin erikoistuu ja tulee erilaisia kysymyksiä eri teemoista johtuen. Joo. Miten tässä oli, tässä kyselyvastauksessa tuli paljon esille tämä niin kuin asiakkaiden tarpeiden tunnistaminen ja tosiaan kohtaaminen ja vuorovaikutus, niin miten sä, Juha, näet niin kuin asiakkaiden roolin siellä sosiaali- ja terveystoimen ammattilaisten koulutuksessa? Kokemusasiantuntijoita on jonkun verran käytetty, lastensuojelukokemusasiantuntijoita kouluttajina, että voisiko siinä olla jotakin ratkaisuja siihen? On ihan varmasti ylipäänsä sen, niin kuin jos tuosta vaan tuli tuosta pois oppimisesta mieleen, että ehkä se on tärkein pois oppimisen paikka se, että opittaisi se, että tämä meidän asiantuntijatieto ei ole se ainut validi tieto tässä, että se asiakkaan oma tieto tai kokemusasiantieto on niin kuin vähintään yhtä arvokasta ja pitää niin kuin tasaveroisena olla siinä rinnalla. Ja kyllä ainakin se kokemukset, mitä niin kuin itse on eri puolilta kuullut siitä, kun on saatu niin kokemusasiantuntijoita mukaan toimintaan, niin sehän oli ihan mullistava. Ja ihmiset ajattelevat, että miten he ovat voineet ennen tehdä töitä ilman tätä toimintatapaa. Että kyllä se niin kuin sillä lailla tosi hyvä on. Joo. Mites Anneli, voisiko ne lapset olla kokemusasiantuntijoina siellä opettajan koulutuksessa? Mahtaako ne olla? Kyllä. Harjoittelukoulussa tietysti tavallaan onkin. Kyllä, ehdottomasti. Kyllähän se jo opettajan koulutusvaiheessa, kun ollaan harjoittelussa, niin tulee ne kysymykset eteen, ei pelkästään oppimisen, mutta myös hyvinvoinnin suhteen. Ja siellä myös jo opitaan sitten sitä perheiden kanssa tehtävää yhteistyötä ja oikea-aikaisen tuen asioita. Tietysti kenttäharjoittelussa toisella tavalla kuin harjoittelukouluissa, mutta molempia varmasti tarvitaan. Kun katsoo kentälle tulleiden vastavalmistuneiden opettajien työtä, niin heille ehkä suurimmiksi pulmiksi alussa osoittautuu juuri erityisen tuen asiat, kolmiportaisen tuen asiat ja vanhempien kanssa tehtävä yhteistyö. Siihen tosin ollaan kehitetty hyvin mentorointia, joka sitten auttaa alkuun siinä omassa työssä. Mutta kyllähän se käytännön harjoittelutyö opintojen aikana on merkittävä. Jos tuohon vielä sanoin just tuosta kokemusasiantuntijatoiminnasta, että nyt tosi paljon niin kuin nousee esille se, että meillä on hyviä kokemuksia siitä, että miten ihmisiä voi tukea se, että on joku rinnalla kulkija, joka kulkee siinä pitemmän matkaa ja niin kuin verrattuna esimerkiksi ammattilaisen tekemään työhön, niin voi saada paljon paremmin sitä muutosta aikaiseksi. Ja jotenkin sitten se on varmasti niin kuin meillä mahdottomuus se, että me pystyttäisiin meidän ammattilaisista, vaikka niin kuin ajatuksellisesti ollaan rinnalla kulkijoita ja tuetaan, mutta että me ei pystytä semmoiseksi meidän työnteon tapaa muuttamaan, että me niin kuin jatkuvasti siinä ihmisen tukena ollaan. Että me on pakko rakentaa tämmöisiä kombinaatioita kokemusasiantuntijuuden ja ammattilaisten osaamisen välillä, ne on varmaan niin kuin niitä parhaita ratkaisuja. Ja sitten niin kuin järjestöjen kanssa yhteistyössä miettiä näitä toimintamalleja. Varmaan yksi keino eteenpäin. No, tuo Anneli otti esille tuon mentoroinnin ja se tuli esille täällä myöskin aikaisemmin. Vastavalmistuneiden opettajien osalta mentorointi tuli esille keinona myös, kun Aulikki Kananoja teki ehdotuksia niin kuin lastensuojelun työkuormituksen ratkaisemiseksi, että myöskin uudet sosiaalityöntekijät tarvitsisivat mentoreja, että voisiko tämä mentorointi olla yksi tapa tähän toimintakulttuurimuutokseen ja tämmöiseen uudenlaiseen oppimiseen? Joo, kyllä varmasti. Mä itse tuolta sosiaalityön puolelta kouluttautunut, niin silloin mä muistan lukeneeni Leena Eräsaaren Ilki Naamiota, joka on tämmöistä käänteisestä mentoroinnista vähän kyse, että se voi joskus toimia myös niinkin päin, että sieltä työyhteisöstä niin kuin
tuodaan niin kuin semmoisia, että ei ole välttämättä positiivista se toimintatapa ja kulttuurimuutos, että kyllä se pitäisi olla sitten myös jotenkin semmoista suunnitelmallista ja tavoitteellista, että mihinkä sillä mentoroinnilla pyritään ja mitä sillä haetaan tässä. Että. Joo, mutta sitten oliko tässä, tänne, Suvi Elanne on tuolla ja sitten Lea Pulkkinen. Suvi. Kiitoksia Suvi Helanen Oulusta ja mielenkiinnolla odotin, että mihin tilaisuuteen olet tulossa Ouluun, kun en ollut siitä kuullut, mutta se on ilmeisesti kaupungin järjestämät, ei meidän Oulun tai Pohjois-Pohjanmaan LAPE-hankke. Mutta tästä ennakoinnista ensinnäkin meinasin jo kysyä siinä Matti Kaivosojan esityksen jälkeen, kun myöskin yhdyspintaselvityksessä oli kolme ehdotusta tähän osaamistarpeiden parantamiseen liittyen. Minusta ne on tosi varteen otettavia asioita nyt sitten niin kuin jatkoa ajatellen. Mutta aikaisemmassa työssäni olen ollut tämän ennakoinnin kanssa meidän Oulun ammattikorkean ja sairaanhoitopiirin ja myöskin muiden, meillä on diakonissalaitoksellakin alan koulutusta, niin meillä oli semmoinen pitkään tämmöinen niin kuin koulutustyöryhmä, siellä vuosia yhdessä toimittiin ja siellä lähdettiin rakentamaan ennakoiden näitä työelämän muutoksia. Silloin ei vielä tiedetty sote-uudistuksesta kylläkään, mutta ja se on tosi monen vuoden juttu, että pystytään niihin niin kuin vastaamaan. Me saatiin esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtamisesta, liikunnan puheeksiotosta ja elintapaa ohjauksesta joitakin palasia, mutta ne lähti siitä liikkeelle, että me niin kuin rakennettiin yhteistyöllä muutama kurssi, joka oli vapaa-valintainen opiskelijoille, eri ammattikuntien opiskelijoille sosiaali- ja terveydenhuollon puolella. Ja sen jälkeen se saatiin, muistaakseni, että se ei ollut enää vapaa-valintainen, vaan sitten niin kuin kuului jo sitten perusopintoihin. Mutta tähän kaikkeen meni niin kuin 4-5 vuotta aikaa. Ja nyt tässä muutoksessa ei ole ihan niin, kuin niin pitkiä odotusaikoihin minusta varaa. Minusta nyt ne kokeilut, missä perhetyöntekijä menee neuvoloihin neuvoloihin tai varhaiskasvatukseen tai kouluun, niin niistä nyt vaan kaikki pilotoinnin hyöty irti ja ne hyvät toimivat osat sitten niin kuin levitettäväksi tässä siirtymävaiheessa, niin sitä kautta ehkä päästään vähän nopeammin niin kuin tässä ennakoinnissa eteenpäin. Ja sitten vielä toinen kokemus on siitä, kun nyt oli tuo yleislääketieteen kurrikulum-uudistus meneillään, niin me sinne myöskin tätä hyvinvoinnin edistämisen asioita ja liikunnan puheeksiottoa, niin kuin tämmöistä palveluketjuajattelua vietiin, niin se pitää niin kuin vaan rakentaa sitten ihan lääketieteellisten, niin kuin jokaisen, missä koulutetaan, niin heidän kanssaan niin kuin keskenään, että sinne saadaan sitten näihin opintoihin mukaan tämmöisiä monitoimijuuteen liittyviä asioita ja yli niin kuin omaan ammatillisen rajojenkin menevää koulutusta, mutta tämä on minusta yksi ihan tosi ratkaiseva asia sitten tässä siirtymävaiheen ja yhdyspintojen niin kuin huomioimisessa. Joo, meillä alkaa tuo aika nyt sillä tavalla juoksemaan, että minusta tuntuu, että nyt oli pari kysymystä, mutta täytyy ottaa vaikka tässä sitten keskustella teidän kanssa kahdestaan, mutta vastatkaahan vielä lopuksi semmoiseen kysymykseen, että miten voidaan varmistaa sitä, että nämä hyvät ajatukset oikeasti sitten menee sinne yliopistojen tutkintosisältöihin ja että ne tutkinnot uudistuvat sen suuntaisesti kuin osaamisella soteen tavoittelee tai kokeilukeskus tavoittelee. Että näettekö, että oletteko toiveikkaita sen suhteen tai onko jotain uusia välineitä tai keinoja, mitä tähän osaamiseen johtamiseen tarvittaisiin? Juha. Joo, se voi olla tuolla OKM-puolella parempi osaaminen siinä, mutta kyllä mä ajattelen silleen, että mulla on itse asiassa mielenkiintoinen kokemus, kun me ollaan noiden erikoistumiskoulutusten osalta tuossa nyt niitä vähän käyty läpi, ja just olikohan sen farmakologian professorit, jotka kertoi, että kun heillä on tämä erikoistumiskoulutus, ja heille tulee käytännöstä sellaisia ihmisiä opiskelemaan, jotka on ollut vuosia töissä, niin se tuo ihan valtavasti
uutta myös heidän perustutkinto-opetukseen, kun tulee tämmöistä vuorovaikutusta. Ja sitten mä mietin just, että sehän toimii kyllä kaikessa. Että pitäisi vaan enemmän, mitä enemmän on vuorovaikutusta näiden oppilaitosten ja käytännön välillä, niin sitä enemmän se kyllä, niin kuin, ei se voi olla siirtymättä tavallaan myös se tarve. Että se ehkä näkee tuolta ammattikorkeakoulusta, jotka on niin kuin kaikista joustavimpia tässä, joilla kaikista eniten varmaan sitten semmoista niin kuin työelämäyhteistyötä myös on. Niin. Haluaisin painottaa oppivan yhteisön merkitystä. Joko se voi olla siellä opiskelun aikana, se voi olla alueella yhteinen eri toimijoiden kanssa. Se, että sitä osaamista jatkuvasti jaetaan, just vuorovaikutus, mistä puhuit, mutta että ne on oikeita, ei ole vain yhteistyökokouksia tai yhteistyöpäiviä tai jotain tämmöisiä, vaan siinä arjessa muodostetaan uudenlaisia oppivia yhteisöjä, jossa sitten eletään sitä arkea jakamalla sitä osaamista. Vasta silloin mun mielestä niin kuin moniammatillinen voima löytyy, ja sitä me mun mielestä tarvitaan. Kiitoksia. Ja kiitoksia teille tästä keskustelusta. Ja tosiaan mennään kumppanuuksiin kohti hyvää kasvia oppimisympäristöä, että tämänkin konferenssin kautta olemme halunneet korostaa tätä. Ja toivotaan ja rohkaistaan myöskin kaikkia Lapeen maakunnallisia alueellisia toimijoita oman alueensa ammattikorkeakouluihin, yliopistoihin, toisen asteen oppilaitoksiin olemaan näissä teemoissa yhteyksissä. Niin kuin Anneli sanoi, että oppivat yhteisöt niin menee sitä kautta eteenpäin, että ollaan vuorovaikutuksissa ja tuodaan niitä vaikutteita. Kiitoksia.